Tervehdys. Pääministeri Sanna Marin, työministeri Tuula Haatainen ja ulkomaankauppaministeri Ville Skinnari vierailevat tänään Jämsän Kaipolassa. Et voisi tietysti kysyä, että eikö järkevämpi ja helpompi vierailukohde olisi kuitenkin tämä UPM:n pääkonttori tässä takana. Tässä voisi samalla reissulla käydä kysymässä vaikka tuosta Alma-talosta ja viereistä Sanomatalosta, joihin kaikkiin tai molempiin on minuutin kahden kävelymatka, että mikä sen sanomalehtipaperin kysyntä taitaa nykypäivänä olla. No joo, siinä ei sinänsä ole tietysti mitään kummallista, että ministerit vierailevat Kaipolassa. Siellä on varmaan enemmän demarien äänestäjiä kuin tässä UPM:n pääkonttorissa, ja näinhän on tietysti tehty maailman sivu. Vuonna 2011 syksyllä, kun UPM lakkautti Myllykosken paperitehtaan, niin silloinen demarityöministeri Lauri Ihalainen jopa odotti, että elinkeinoministeri kokoomuksen Jyri Häkämies ennätti matkoiltaan kyytiin mukaan, ja ministerit menivät sitten yhtä matkaa sinne Häkämiehen silloiselle takapihalle tai kotinurkille lähes Myllykoskelle. Entinen ulkoministeri ja sitä ennen vielä kauppa- ja teollisuusministeri Erkki Tuomioja on puolestaan ehdottanut, että valtio ottaisi nollakorolla lainaa ja ostaa rätkäyttäisi koko Kaipolan tehtaan. Saattaa vaan olla niin, että Jussi Pesonen tuossa takana ei sitä myy, jos ongelmana on se, että kapasiteettia on liikaa, nimittäin eikä se kapasiteetti myymällä mihinkään ainakaan vähene. Sinällään Tuomioja on kyllä varteenotettava UPM-asiantuntija, sillä tietäjät tietävät ja muistavat, että vuonna 2006 UPM:n merkittäviin omistajiin kuulunut Tuomioja myi yli 100 000 euron UPM-pottinsa siitä syystä, että hän suivaantui tai vastalauseena sille silloiselle UPM:n saneeraussuunnitelmalle. Skopien koronalennot saatiin sentään keskeytettyä ja enää pitäisi saada jotain tolkkua näihin kokoontumisrajoituksiin. Kerrataanpa vähän. Ensin sosiaali- ja terveysministeriö lähetti ohjauskirjeen, jossa se kehotti syyskuussa rajoittamaan yli 50 hengen kokoontumisia. No, maanantaina aluehallintovirastot tekivät jostain syystä yhteisen samansisältöisen päätöksen koko maahan, jossa keksittiin perustelut sille, että miksi tarvitaan 50 hengen kohdalle tämä rajoitus koronatilanteen epäsuotuisan kehittymisen vuoksi. No seuraavaksi sosiaali- ja terveysministeriö kertoi, että heiltä unohtui nolla pois, jonka jälkeen aville tulikin uusi ongelma, nimittäin se, että olisi pitänyt keksiä perustelut, että kahdessa päivässä maanantaista keskiviikkoon tilanne onkin dramaattisesti kohentunut niin, että voidaankin mennä sillä STM:n ehdottamalla 500, millä on tähän asti menty elokuussa, niin myös syyskuussa. No, aluehallintovirasto, jonka nimessä muuten jostain syystä on tämä alue, teki taas uusi aluehallintovirastoa, tekivät taas koko maata koskevan päätöksen, jossa pidettiin se maanantain päätös voimissaan, kun ei uuttakaan perustelua siihen hätään kehitetty. Niin jostain syystä siellä avissa on se alue, vaikka päätöksiä ei näköjään tehdä alueellisesti. Nimittäin torstaina sitten Terveyden ja hyvinvoinnin laitos eli THL puolestaan poisti Kymenlaakson maskisuosituksen. Ai niin, miksikö? No siksi tietenkin, että Kymenlaaksossa koronatilanne on kehittynyt suotuisasti, että ota tästä nyt selvää. Ehkä aluehallintoviraston nimestä pitäisi poistaa se A ja jättää jäljelle pelkkä hallintovirasto HV. Ja lopuksi sääasiaa. Nyt kun näin elokuun lopulla on vielä lämmintä, niin jotkut harhaoppiset ovat erehtyneet puhumaan intiaani kesästä. Ei näin. Meillä ammattipiireissä, jos elokuun lopulla on lämmintä, niin on tapana puhua kesästä. Intiaanikesähän on siis se kylmän jakson jälkeen uudelleen palaava lämmin jakso, vaikkapa syys-lokakuun vaihteessa, mutta ei tietenkään elokuussa. Nythän on se kesä.
Tämä on vähän sama juttu, kun puhuisi toisesta aallosta, vaikka ihan täyttä varmuutta meillä ei ole edes siitä, että onko se ensimmäinen aaltokaan vielä ehtinyt Suomeen. Pysykää turvassa.